se vanha pihapiiri on ollut tärkein inspiraation lähde ja se mittakaavan lähde. Ja tietenkin se puurakentaminen ja puurakentamisen referenssit muualla maailmassa ja ehkä japanilainen puurakentaminen erityisesti siinä, kun mietittiin tätä, että miten se sopeutuu nykypäivään, tuommoinen vanhan hirsipihapiirin mittakaava. Eli haluttiin jakaa rakennus useaan erilliseen sen paviljonkimaiseen rakennusosaan, joiden välissä kuljetaan ulkotilaa pitkin. Eli siellä on sitten yhteinen katto, joka kattaa nämä terassit, pääsee katetun terassin kautta kulkemaan majoitushuoneiden ja sen päärakennuksen välillä. Ja sen takia valittiin tämmöinen lähestymistapa, että siellä muodostuu sitten semmoinen pihapiirin mittakaava, vanhojen rakennusten mittakaava toistuisi tässä uudisrakennuksessa. Ja sitten sieltä muodostuu hauskoja läpinäkymiä sieltä eri paviljonkien väleistä, sekä sinne vanhaan pihapiiriin että muualle ympäristöön ja metsään ja järvelle. Niin se oli se ehkä kaikkein tärkein. Ja sitten toinen, mikä tuli tästä samasta johtoajatuksesta, sitten se ajatus, että itse asiassa huoneisiin ei tarvitsekaan käydä mitään yhteistä käytävää pitkin, vaan tullaankin suoraan ulkoa aina siitä terassilta katon alta tullaan jokaiseen huoneeseen. Ja sitten tulee semmoinen tunnelma, kuin tulisi omaan metsäkämppäänsä sisään. Niin siinä yritetään kehittää tätä sillä tavalla, että sitten siellä ulos saadaan veljetettyjä kenkiä ja laitettua siihen sitten ulkotakki siihen ulkopuolelle naulaan ja ehkä jotain tutkimusvälineitä. Niin sillä tavalla kuin metsäkämpässä, niin siihen oven viereen.